Voi, huora voi, kyr voi, vit voi, hir voi, per voi, nup voi, köyhä voi, vit voi, per voi, syylä. Voi, huora voi, kyr voi, hink voi, vit voi, pil voi, homo voi, hir voi, huora, homo, voi, kyr, voi, hink, voi, köyhä, voi, saa, voi, hans. Ue! Ue! Voo! On mulla 6 kuuta ja Saturnuksen renkaat. Voo! Voo! Kuski! Joo. Koorusta tulemaan ja reverbiä ja expressionia ja... Pannaan expressionia ja vähän cut-offia enemmän. Cut-offia pannaan enemmän, niin tullaan hanatka. Pannaan channel tänne ja memory-tyyppinen ja program. Paljon maksaa konjamiini täällä? Olipa se. Äjä hiljaa, isi nyt vuonna, koska silloin kohtasimme ensimmäistä kertaa lentoasemalla. Katselimme toisiamme silmiin, tosi ihastuksessamme. Tiittirittittii. TV3 455 äiten. Mä pahan tässä vähän reverbiä tän laulun. Resonanssia. Modulaatio pitää löytyä. Toisen kerran yhtenä iltana lentoasemalla. On nyt hiljaa. Sation. Sorry. It's okay.